Tervetuloa puhana podcastiin ja tänään meillä on aiheena palkka, tasa, arvo ja työmarkkinat. Ja me ollaan tänne vieraaksi feministisestä puolueesta puheenjohtaja Emilia Taskinen. Tervetuloa. Kiitos. Ja kokoomus nuorista Mikael Vuorinen. Tervetuloa. Kiitos paljon. Ja mun nimi on Levi Leivo ja tämä ohjelma on YouTubessa ja sitten voi eri podcast-alustoilla kuunnella. Ihan muuten tässä lyhyesti ottaa tähän alkuun ennen kuin mennään aiheeseen, niin tota, mitä feministiselle puolueelle kuuluu oikeastaan, että tämmöinen pienpuolue ja ei ole meillä ollut vielä puheenaiheessa teiltä, on tavallaan nyt niin kuin eka kertaa niin mikä teidän puolueen tilanne on? No meillä on nyt meidän ensimmäinen vuotinen kausi takana, eli me ollaan käyty kaikki, kaikki vaalit, mitä löytyy, ja nyt me ollaan onnistuttu tähän mennessä kirittämään aika hyvin tätä feminismiä yleisesti politiikassa, ja nyt meidän tarkoitus olisi vähän laajentaa sitä ehkä, sen niin kuin ihmisoikeuksien ulkopuolelle ja sen tasa-arvopolitiikan ulkopuolelle, koska feminismiä voi käyttää työkaluna aivan kaikessa politiikassa. Puhutaan taloudesta, puhutaan ilmastosta, mistä vaan, niin me, tota, me panostetaan nyt siihen tällä hetkellä ja meillä on siellä tota, hyviä feministejä tekemässä tätä työtä. Miten Mikael muuten tuo feminismi, niin, kun olet niin se niin miltä se niinku kuulostaa? sun korvaa, kun se mun mielestä liittyy jonkun verran myös tähän päivän niin kuin isoon teemaan, tämä palkkatasa mutta mitä toi niin feminismi, jos sä lähdet vähän muutosta sitä aatteena, miltä se niin kuin sun korvaa kuulostaa? Niin, riippuu tietysti, miten feminismi oikeastaan määritellään, että sitä voidaan määritellä aika monella eri tavalla nykyään. Että kyllä näkisin, että feminismillä on ollut paljon niin kuin historiassa sijaa, mutta se, mitä sillä tarkoittaa nykyään – niin en itse ehkä kaikkiin tavoitteisiin samaistu, mutta kyllä näkisin, että totta kai feminismillä niin kuin muitakin, muitakin liikkeitä kautta yhdistyksiä, jotka ajavat jo tasa-arvoa, niin on, on kyllä sijaa yhteiskunnassa edelleen, mutta en itse kaikkea ehkä allekirjoita kumminkaan. Joo, miten jos miettii niin kuin, tätä palkkaus- ja sitten niin kuin, työmarkkinakysymystä, niin mit, mitkä sitten, jos Emili aloittaa kysymällä sulta, niin mitkä on niin teidän puolueen ehkä keskeisiä tulokulmia tähän aiheeseen? Uh, uh, meillähän on tota, monenlaisia lakia ja ohjelmia, jotka haluavat edistää palkkaa palkkatasa-arvoa ja samapalkkaisuutta, mutta ne ei vielä toteudu. Niissä, niissä, ei olla onnistuttu. Ja meidän historiahan on se Suomessa, että aikoinaan on määritelty, että miehillä on korkeampi palkka, tai että niillä asetetaan korkeampi palkka ja naisilla matalampi. Ja me ei olla vieläkään saatu kurottua sitä tasa-arvoiseksi. Eli Yksi näkökulma, mikä on ehdottomasti tärkeä ja tämmöinen hyvinkin selkeä ongelma on, että meillä on hyvin sukupuolittuneita nämä niin palkkaongelmat. Onko toi, tai kun just nostit toi siitä historiasta, niin mit, mikä sitten ylläpitää sitä sun nähdäksesi, että vielä niin kuin juontuu sieltä historiasta noita eroja? Tai mit, mitkä on ehkä semmoisia niin siitä rakenteita? Uh, ihan vaan niin kuin se, että ne on niin kuin määritelty joskus semmoiseksi. Niinku just tämä äsken mainittu, että ollaan asetettu erikseen miehille ja naisille se palkka. Ja vaikka me ollaan tuotu vuosikymmeninä, onnistuttu tuomaan eteenpäin niitä ja niinku tasottamaan niitä ongelmia paremmaksi, niin ne on niin kuin edelleen olemassa. Et siis ihan niin kuin laissa siellä on ongelmia ja ne on aikoinaan määritelty niin, että, että toisilla aloilla on, tai toisella sukupuolella on parempi palkka. onko nämä ollut just ala, niin tuleeko ne erot niin kautta vai siis, että koska nykyään kuitenkin, tai kun nykyään puhutaan palkkaroista, niin yleensä tarvitaan, just, että kun eri aloilla tai eri verran ja siitä eri aloilla hakeutuu niin eri taustasta tulee ihmisiä, niin tulee tavallaan sitä kautta, että sama, Sama, täysin samasta työstä hän Suomessa ei saa maksaa niin kuin eri palkkaa ihmisen taustan mukaan. Niin tota, ää, näissä, että se on tämän niin alakohtaisuuden kautta tavallaan edelleen se niin kuin ongelma. Että et on vaikka, niin kuin, no, tämä klassikko esimerkki on, että insinöörit ja sairaanhoitajat, niin, niin kuin, siis tämän tyyppinen. Joo, ää, no näissä, jos me ruvetaan puhua aloista, niin niissähän on vahva tämä kolmikantamalli ja siellä työehtosopimuksissa määritellään näitä. Ja aikoinaan, kun on sitten määritelty nämä työehdot ja työehtosopimukset, niin ne on just näillä miesvaltaisilla aloilla, joissa ne on sovittu korkeammalle lähtökohtaisesti. Niin siinä vaiheessa, kun yhdellä alalla pyydetään jotain korotusta, niin sitten toisella alalla pyydetään myöskin korotusta. Että sitä on vaikea, vaikea saada tasattua niin, että toisella alalla yhtäkkiä pidättäydyttäisiin siitä korotuksesta. Eli vaikka, vaikka niin työehtosopimukset on tärkeitä työntekijöiden puolust- tai niinku niiden oikeuksien puolustava sopimus, niin siinä on silti semmoinen kuilu, että niitä ei vertailla keskenään. Ja Suomessahan on just tuo yleiskorotus niin systeemi myös, että jos sä nostat palkkaa, niin silloinhan sun täytyy, ja siis, tai siis alakohtainen yleiskorotus, eikö se mene just niin, että jos sä nostat palkkaa, tai, tai tietyn alan se tessi nouse, silloin se nostaa nimenomaan niiden kaikkien sillä alalla niin kuin sen tietyn prosentin verran, ja sitten se niin aiheuttaa semmoista tiettyä jäykkyyttä. Mikä, mikä, miltä sinusta, Mikael, kuulostaa? Tai mikä niin oikeastaan on, sun, niin kuin, onko niin. ollenkaan tätä ongelmaa niin samasta siis Kyllä, kyllä. Siis Tuossa on siis mun mielestä paljon hyviä lähtökohtia, että jos palataan historiassa vähän taaksepäin, niin onhan tavallaan siinä ollut just toimista, puhuit, että naisilla on maksettu vähemmän palkkaa. Ihan vain sen takia, että kyseessä on ala muutenkin rakennus on mennyt yhteiskunnassa sille, että ollaan ajateltu sillä tavalla, että mies periaatteessa tuo sen leivän pöytään, että miesvalta sillä aloilla on pitänyt maksaa enemmän palkkaa, ja sitten on riittänyt naisilla on maksettu vähemmän. Ja mä väitän, että, että siellä on vähän tämä niin kuin näkyy edelleen, mistä sä puhuit kanssa että niin kuin, se on ihan yleinen ilmiö tavallaan, että jos, niin kuin, jos, me korotaan hoitajan palkkoja vaikka Suomessa, Ruotsissa, Saksassa, niin yleensä siinä on myös, että sitten muutkin alat nostetaan, että se on tavallaan aika vaikea saada sieltä että se ahdinko sillä alalla pitää olla niin kuin aika kova. Esimerkiksi Saksalla, Saksassa oli semmoinen tilanne, että oli tosi kova niin kuin työvoimapula vaikka hoitajista, niin sitten sinne tehtiin niin kuin 8 prosentin palkankorotus, jotta sinne saatiin niitä hoitajia. Että mä uskon tavallaan, että se korjaantuu, jos, jos siihen niin kuin oikeasti laitetaan niin kuin painetta. Mutta se tavallaan voidaan nähdä Suomessakin, että sairaanhoitajat on tämmöisiä ammattikorkeakoulututkinnon suorittaneista, niin poliisien jälkeen toisiksi sitoutuneimpia omaan ammattiinsa, eli he vaihtaa tosi harvoin sitä ammattia. Ja tässä sitten johtuu tavallaan se, koska he tekevät sitä työtä, niin se, myöskin se vaatimus ei välttisi niin se paine siellä nouse niin isoksi. Mutta jos tavallaan nyt on esimerkiksi tämä tilanne, on tosi iso hoitajapula, niin mä väitän, että kyllä ne palkat sieltä ennen pitkää tulee yleensä. Meillä on tässä muun muassa esimerkkinä muun muassa PK-seudulla, kun lastentarhaopettajista on ollut pulaa, niin sitten on niin kuin ratkaisuna ollut se, että on ollut pakko vain nostaa niitä palkkoja. Kuka niitä nostaa? No siis käytännössä työnantaja, eli Helsingissä vaikka Helsingin kaupunki on niin kuin joutunut vain nostamaan palkkoja. Mutta tuo hyvä kysymys siinä mielessä, että jos me vaikka päätään niin kuin korottaa monen julkisten sektorin työntekijöiden palkkaa, vaikka satasella, niin se meinaa, että se on verorahoista 200 euroa, koska siinä tulee kaikkia muita maksuja. Ja ö, olisiko hetkunen hoitolla vai milläköhän se olisi ollut, että on 22 miljardia tämän hetken budjetteja. Jos tavallaan tehdään sataisen korotus, niin se on heti miljardi lisää. Et puhutaan isoista summista, että siinä on aika iso paine niin kuin myös olla korottamatta palkkoja samalla. Et nämä on aika semmoisia hankalia ongelmia niin sanotusti kumminkin. Voisiko tuota lähestyä sit sitä kautta, että jos meillä on rajallinen budjetti, niin sitten lasketaan jotakin toisia palkkoja, mitkä on nyt korkeammalla, jotta pystytään nostamaan jotakin, mitkä on matalemmalla. Niin, no tuo on vähän silleen, kun kyseessä on kuitenkin eri että jos mietitään tätä palkkatasa miesten ja naisten näkökulmasta, niin naiset on keskimäärin enemmän julkisella sektorilla ja miehet enemmän niin kuin siellä teollisuusalalla, mistä säkin äsken puhuit. Niin siinä mielessä ei me voida valtiotasolla nyt päättää, että lasketaan noiden vaikka miesten palkkoja. Niin kuin, ei me tavallaan valtioon niin kuin mun mielestä voida puuttua siihen. Se on enemmänkin niin kuin sit julkisen sektorin voidaan puuttua niin kuin julkisilla tota, toimilla. Nimenomaan Helsinki on kuitenkin suurimpia työnantajia ja siellä on myös näitä insinöörejä, joilla on no. paljon korkeammat palkat, niin siellä se olisi aika simppeliä, että se työnantaja itsessään antaisi ää, tai tekisi sen päätöksen, että nyt ne tasataan ne palkat. Ja siinä on myös tämä ongelmallisuus taas näiden työehtosopimusten kanssa, että siellä on ää, ää, eri, eri alat on eri työehtosopimusten alla, niin sitten siellä vähän niin kuin sovitaan niistä palkoista vaikka oikeasti sen pitäisi olla se työnantaja, joka on siinä sitten vastuussa. Saanko kysyä, että minkä, minkä kanssa niin kuin tasata palkat? Niin kuin sä puhut noista insinööreistä, niin keskenään niiden vai sitten suhteessa kehen? Siis kaikkien alojen ja nyt kun vaikka puhutaan näistä hoitajista ja lastentarhaopettajista vaikka. Mutta näetkö yhtään sitä ongelmaa, että meillä on insinöörejä, jos ne on niin yksityisityömarkkinoilla, Jos me niin kuin lasketaan vaikka julkisen sektorin niiden palkkaa, niin eihän kukaan halua mennä töihin sinne sen jälkeen, jos ne saa korkeampaa palkkaa yksityiseltä. No varmaan siinä nyt pitää miettiä sitä, että onko se tota, yksityisen niin kuin paljonkin korkeampi sitten. Niin, mutta yleensä raha, raha, vaikuttaa merkittävästi kumminkin monella ainakin siihen viime kädessä. Eli oletko sitten sitä mieltä, että näiden hoitajien palkkoja ei pitäisi nostaa tämän ongelman takia? Siis mun mielestä hoitajien palkkoja pitää nostaa siinä mielessä, jos siellä nähdään perusteluita niin vaativuuden kannalta ja muutenkin niin kuin just Ruotsissa on onnistuttu tekemään korotuksia, samoin Saksassa. Ja mun mielestä se lähtee enemmän tästä työmarkkinapuolesta, mikä nytkin on, että siellä on kovat työtaistelut, on pulaa, niin on mun mielestä näyttää siltä, että on ihan perusteltu mielestä korottaa hoitajan palkkoja. Ja myöskin mä näen, että siinä on se historian tekijä taustalla, että, että niillä on alun perin niin kuin, työn vaativuuteen nähden maksettu liian vähän palkkaa. Siinä mielessä olisi tervetullut korotus kyllä. Eli sitten vaan pitää rahoituspuolelta löytyy sitä kassaa, millä maksaa? Se on just tämä, se so, mutta siihen vaaditaan melkein aina sitä tahtotilaa enemmän, koska Suomessakin Kataisen hallituksen aikana taidettiin ennen finanssikriisiä korottaa hoitajan palkkoja, mutta sitten se palkankorotus oikeastaan levisi saman tien muille aloille, mutta sitten mitä noissa muissa maissa, mitä mä tässä nyt nostin, no, tota, no, Saksassa vaikka. Ja itse asiassa Ruotsissakin taisi olla samanlainen tilanne, että kun nähdään se, että nyt on vaan pakko nostaa, että tästä alasta on tehtävä kilpailukykyisempi, jotta tänne tulee ihmisiä töihin, niin silloin se on niinku perusteltu ja muut on valmiit hyväksyä sen, että se, niinku ne korotukset on sit isompia suhteessa muihin aloihin. Hmm. Niin ja siis ylipäänsä tässähän on niinku kyse siitä, että mitä, mitä, me arvostetaan, mitä työtä me arvostetaan ja koska hoiva-ala on perinteisesti ollut ilmasta työtä ja se, että että me saadaan siitä, ymmärretään sen arvo ja että ei kukaan pysty olla se insinööri siellä tai tekemässä mitään muutakaan, jos sitä ei lapsena hoideta, jos sitä ei sairaana hoideta. Niin meidän pitäisi myös niin kuin olla rohkeampia ja laittaa se niin kuin investointi sinne, että nämä hoitajat saa vaikka ne palkat. Millä tavalla sä muuten näet, että mikä on niin kuin arvostusta, kun miettii tavallaan ammattialoja, niin tällä hetkellä sairaanhoitajat on aika kärissä siellä, että heitä arvostetaan todella paljon – niin miten sä näet sen niin konkreettisena sitten, että missä se arvostus niin näkyy tai missä se ehkä pitäisi näkyä? No kyllä se niissä palkoissa pitäisi ehdottomasti näkyä. Niin, että sä oot sitä mieltä, että pitäisi tavallaan olla korkeampi palkka, että se niin kuvastaisi arvostusta. Joo. Mun mielestä tuli tuosta sivujontena mieleen. Mun mielestä noissa tutkimuksissa vähiten arvostetuimpia on tubettajat ja some Näin on, joo. Siis, mutta sehän nimenomaan se, mitä se arvostus siinä tarkoittaa, niin se niin. on... Sitten, jos tota, tai se ei tarkoita suinkaan sitä, että kenelle siitä maksetaan. Mm. tai niin se... siis, jos miettii tavallaan tolleen, no nämä on vähän ehkä keskusteluja, mutta monet alat, mitkä on hyvin vähetään tai niin vähän arvostettuja, niin voi olla, että tavallaan sekin on yksi kompensaatiotekijä, että sun ammatti arvosteta, jotta se suostut tekemään sitä, jos, jos sä oot yhtään niin kuin ajatuksesta kiinni. Totta kai. Että tavallaan mä näkisin, että jos sun ala on arvostettu, niin se tavallaan on yksi syy tehdä sitä työtä, vaikka siinä olisi pienempi palkka. Mutta tämä ei sinänsä ole niin relevantti mun mielestä, kun pohditaan, että olisiko hoitajan mm. vai Ei, mutta sille yleisenä huomiona. Niin, että on just tämmöisiä ehkä niinku uravalinta-asioita. Niin. Eikä sitten, niinku, kun kuitenkin me tiedetään, että, että siellä on niitä selittämättömiä ää, syitä, että miksi, miksi niinku naiset yleisesti saa alempaa palkkaa kuin miehet. Mm. Niin se on kyllä niinku silti tämmöinen isompi ongelma. Mutta kyllähän toikin on yksi semmoinen diskurssi tavallaan, että on niin kutsumusammatit, niin sitten saa vähän myös semmoinen niin peruste, että no nehän on kutsumusammatteja, niin eihän niistä tarvitse maksaa niin paljon. Tai siis niin kuin välillä käytetään tuommoista, että myös kun siitä puhutaan, niin mä, mä en tiedä kuinka paljon siinä voi olla sitä, että sitten se myös vähän on itseään mm. -hmm. kierre myös. Et koska puhutaan siitä, että no nyt on vaikka, just ne hoiva-alat on yleensä semmoisia, mistä käytetään semmoisia termiä. Mm -hmm. On Joo, ja mä väittäisin, että tuolla on ihan oikeasti perää tässä niin kuin ongelmassa koska niin kuin mä äsken tuossa totesin, niin hoitajat on siis, tai sairaanhoitajat on toisiksi sitoutuneempia omaan ammattiinsa aina poliisin jälkeen. Olisiko se alle 1 prosentti tekee alavaihdoksen, Eli silloin, koska he tekevät sitä työtä sitoutuneesti, niin myöskin se paine nostaa palkkoja on pienempi kuin sitten tavallaan aloilla, missä on suuri vaihtuvuus. Niin, ja tavallaan voi olla pulaa, niin silloin tavallaan se palkkakin asettuu työmarkkinoille korkeammalle, jos ei saada muuten niin työntekijöitä. Et, et sikäli tavallaan, että sairaanhoitajan kutsuma-ammatti, niin se on, se on tavallaan yksi syy, mikä voi olla syynä siihen, miksi se on niin kuin myös jäänyt vähän alasemmalle tasolle, mutta nyt näyttää siltä, että siihen on tulossa muutosta. Osaako muuten sanoa, mistä tuo johtuu? Ehkä vo... sieltä tulee mieleen yksi, että kun just on julkisella puolella paljon, niin onko ne sitten, vir... että siellä on enemmän virkoja ja sitten sen takia helposti pysytään siinä duunissa pidempään myös. Voiko se olla yksi tekijä? Et koska yksityisellä puolellahan ei ole virkoja, niin toisin sanoen sit voi helpommin antaa fudut myös. Ja aiheuttaako se sitten vaihtuvuutta, en tiedä. tuo on ihan kyllä tota, mielenkiintoinen kela. Niin, siis keskimäärin, tota, jos miettii tätä miesten naisten välistä palkkatasa-arvoa, niin miehet keskimäärin hakeutuu myös sen määrin aloille, kun taas just nämä julkisen on aika varmoja aloja, niin kuin siinä mielessä, että sun on vaikeampi menettää se työ kuin yksityisellä sektorilla. Mutta jos mä sitten kysyn semmoista, että mitkä on teidän mielestä oikeudenmukaisia palkkaeroja? Tai mistä, mistä niin kuin oikeudenmukaiset palkkaerot muodostuu, jos semmoisia on? Eli toisin sanoen, niin. Joo, siis no, oikeudenmukaisia palkkaeroja mun mielestä esimerkiksi se, että työtunnit, jos tekee enemmän töitä, jos tekee enemmän töitä viikonloppuna, jos tekee ylitöitä – Nämä, no, no ovat mun mielestä syitä, että jos työntekijä on niin yrittelijämpi, ahkerampi, niin pitäähän siitä palkita. Toinen on, että sä otat enemmän riskiä, meitä aloille missä enemmän riskiä tai vaarallisuus, ikävyys. Nämä, nyt tavallaan näkyy oikeastaan aika selkeästikin meidän työmarkkinoilla, että tuommoisilla aloilla sit niin kuin se palkkakin on luonnollisesti korkeampi. Ja muutenkin noin myöskin, no alat selittää miesten naisten välisiä palkkaroja pitkälti ja myöskin nämä niin rakenteet, missä asemissa ollaan, millä aloilla ollaan, kuinka paljon tehdään töitä ja niin poispäin. nämä on mun mielestä sinänsä, niin kuin, sinänsä oikeudenmukaisimpia. Se on sitten tietty eri mitä, mitä keinoja tehtäisiin, näitä ehkäistäisiin, mutta niin kuin oikeudenmukaista se ainakin sillä periaatteessa on. Äh, joo, yleensä se, että jos tekee vaikka useamman tunnin töitä, niin se äh, tiettyyn pisteeseen asti on semmoinen syy, miksi on ymmärrettävä maksaa palkkaa mutta, tai palkkaa enemmän. Mutta toki me tiedetään myös, että tämmöinen tietotyöläisyys ei ole vaikka niin kuin tehokasta, mitä tutkimukset nyt sanoo aina jotain neljä, viittä, kuutta tuntia. Niin se, että, että toinen tekee kahdeksan tuntia epätehokkaasti, niin se on mun mielestä yksi ongelma. että Meidän ei ehkä tarvitsisi maksaa sitten niistä tunneista, vaan nimenomaan ehkä siitä niin kuin mitä tekee. Että niin kuin, työajan merkitys ei ole enää sitä samaa, mihin tämä meidän yhteiskuntarakenteet on perustunut siihen semmoiseen fyysiseen työhön, missä se tulos tulee, kun siinä vaikka sorvin ääressä oikeasti on. Ja tota, mitäköhän muita? No ehkä jos on niin kuin, enemmän kokemusta, niin se on myös ihan niin kuin, perusteltua sitten niin kuin, työn työpaikan tai työnantajan niin kuin alaisena, niin siitä saada sitten enemmän palkkaa, kun se sama työ hoituu ehkä sujuvammin. Voisiko siis enemmän olla tulospalkkausta, jos sanoit just tuo työaika, että se on niin kuin aika jäykkä meidän niin kuin työelämässä? No se on ehkä niin kuin yksi ratkaisu, ei välttämättä toimivin kaikille. Ja on mun mielestä hyvä, että on tietty sovittu työaika ja palkka, mitä siitä saa. Mutta on myös niin kuin monia, monia, töitä, joissa se tehdään sen tuloksen perusteella. Ja toki niin kuin, näin niin kuin, tulevaisuuden työssä meillä on entistä enemmän jotain freelancereita, jotka hoitaa niitä, miten haluaa. Se on myös yksi tapa. Miten mieltä sä tuota, monista konsulttifirmoista itse ainakin tuotantotalouden opiskelija, niin – Meillä mennään paljon moniin konsulttifirmoihin ja niistä työpäivät saattaa olla hyvinkin pitkiä. Niissä on muun mm. muassa myös tätä, niin kun, kun teet projektin, niin saat periaatteessa niistä myös tulosjohteista palkkaa. Työpäivät saattaa olla moniskin firmoissa yli 10 tuntia per päivä. Niin, kun sä puhuit tuosta, että voisi olla neljä tuntia sen kahdeksan tunnin sijaan, niin miten sä tässä näkisit? Kun se, on jo tavallaan se ei kuulosta tulla. kauhean terveeltä tehdä joka päivä 10 tuntia. että mä ymmärrän, että projektiluontoisessa työssä, mitä mä itsekin teen, niin välillä tulee pidempiä mm. päiviä ja välillä tulee lyhyempiä päiviä. Mutta se, että niin kun, jos me halutaan oikeasti miettiä sitä ihmisen hyvinvointia, niin me tarvitaan lepoa, me tarvitaan nukkumista, me tarvitaan mm. luultavasti paljon muita asioita kuin siinä niin kun päätteen edessä olemista. Kyllä, se on ihan samaa mieltä kyllä monista asioista. Mm. Mä just kuuntelin hyvää äänikirjan maailman 50 vaarallisinta yritystä, niin siellä oli nämä sun mainitsemat konsulttifirmat kyllä 20 joukossa. Joo. joo, kyllä. Että se, se, siellä tehdään monenlaista, mikä vaikuttaa moneen asiaan. Mm. Se on hyvä kirja. Joo, se on kyllä hyvä kirja. Täytyisi nekin kutsuu, kutsuu, joskus tota mutta tota, Tuosta freelancerista voisi vähän kysyä, kun sen nostit, että sehän on just tämmöinen, mikä on yleistynyt, että toisin sanoen niin sen sijaan, että ollaan niin kuin de facto työsuhteessa niin ollaan tavallaan työsuhteessa, mutta sitten se hoidetaan niin kuin laskuttamalla. Eli miten mä voisin ehkä kuvata, että se ei ole kuitenkaan yrittämistä. Että, että siinä mä näen, että siinä on semmoinen monesti, koska se tietty niin kuin valtasuhde kuitenkin, että vaikka sä laskutat ehkä omalla Y-tunnuksella, niin kuitenkin sä riippuvainen tavallaan siitä sun, ketä sä laskutat. Et sä et ole siinä mielessä vapaa-yrittäjä, vaan niin kuin pikemminkin niin, että se, se, mikä ennen oli työnantaja ja työntekijä, niin se on vaihtunut sellaiseen tilanteeseen, että se on ää, niin kuin työnantaja vähän niin kuin vaan sitten pyytää, että voitko hoitaa laskuttamalla, jolloin se mahdollistaa tiettyjä joustoja ja sitten toisaalta ää, vähentää ehkä niin turvaa. Niin mitä te olette tästä kehityksestä mieltä, koska tämähän on semmoinen, mikä on yleistynyt, puhutaan alustataloudesta ja niin kuin näin. No se, on aika vääjäämätöntä, että se tulee menee siihen, kun meille tarjotaan näitä alustoja. Ja, öö, no, tämä on siis niin kuin tosi vaikea ja haastava asia. Ja ylipäänsä meillä on niin kuin kaikkien itsensä työllistäjien suhteen niin aika heikot niin kuin oikeudet työn suhteen. Että kyllä meillä pitäisi olla ihan niin kuin siis perusturva paremmassa tolassa, paremmassa että että se ei vaati semmoista kovaa uskaliaisuutta mennä tuommoiseen, koska on varmasti niinku ihmisiä, joille se, se on niinku paras tapa tehdä sitä työtä. Mutta sitten jos aina joutuu vähän stressaamaan liikaa siitä, että jos tulee sairaaksi, niin onko mulla sitten varaa maksaa laskuja tai vastaavaa. Että meillä pitäisi miettiä ihan kokonaan se, että jos meillä olisi vaikka joku kansalaispalkka tai perustulo, minkä pohjalta me voitaisiin aina tietää, että on varaa maksaa se vuokra. Ja pal tai laskut. Niin, no tota, oltiinhan tuossa tilanteessa hallinto taisi linjata, että nämä kuskit on työntekijöitä. Että en tiedä, mennäänkö tuohon suuntaan vai ei, mutta olen samaa mieltä, että alustalous lisääntyy ja varmasti freelanceritkin lisääntyy tämmöinen yrittäjyys, kevyt yrittäjyys. Mutta saa nähdä, mihin tämä niin työntekijöiden oikeuspuoli kehittyy sitten siinä. Tämä on niin tuore ilmiö, niin vaikea sille ennustaa vielä tässä vaiheessa. Niin se on jännä, kun periaatteessa, no just vaikka tuo Voltti, niin voi ajatella, että toisaalta Voltti olisi niiden lähettiä asiakas. Mm. Ja sittenhän ne voi tehdä myös vaikka Foodoralle ja muuta. Mm. Mutta joo, toi on kyllä niin moni. Mutta ne aika paljon tapauskohtainen myös, myös niinku. kysymys. Mutta miten, näetkö mikä Mikael, että se olisi niin sit sosiaaliturva voisi olla myös semmoinen, mitä kautta tota lähtisi vähän niin kuin, tai jos nousettiin noin kansalaispalkka ja muu, niin voisiko se olla semmoinen tapa, mikä voisi toimia? Niin, no, kuten sanoit, saa nähdä, mihin tässä tämä nyt kehittyy. Et itse en niin kuin usko lähtökohtaisesti niinku, perustuloon tässä ainakaan, mutta, mut voi olla, että niistä tulee niit, niinku, työntekijöitä niin kuin jos nyt niinku, niin kuin hallinto-oikeus linjaa. Tai niin siitä nyt valittiin, olisiko se ollut korkeampaan hallinto tai johonkin, mutta... Miksi ei perustulo? Öö, no, mun muistaakseni siitä oli vähän huonoja tota, tuloksia, kun sitä kokeiltiin tuossa Sipilän hallituksen kauden aikana, että ei se, ei se todellisuudessa niin lisää ihmisten niin työntekoa. En, en, kannata sinänsä. Niin, että se viittaa tavallaan siihen kokeiluun, mikä oli. Siihen... Joo, joo, kyllä sen pohjalta voisi ajatella. Aivan. No, onko myös sitten tota, jotakin, jos miettii nyt työmarkkinoita, niin semmoisia haavoittuvassa asemassa olevia. Et no, nyt tämä mies-nais-palkkatasa-arvo, tavallaan jako on tietenkin yksi, mutta sitten on muitakin, muitakin niinku ryhmiä, niin näyttäisi, että on jotakin sellaisia, jotka on nyt, nyt niinku tosi semmoisessa haavoittuvassa asemassa, joko ammattialoja tai sitten muuten ihmisryhmiä, mihin pitäisi nyt niinku nopeasti meidän jotenkin poliittisesti puuttua. No yksi ihmisryhmä, joka valitettavasti tosi usein unohdetaan näistä keskusteluista, on vammaiset, jotka joiden oikeuksia tallotaan aika paljon, että niille ei makseta palkkaa, vaikka ne tekee ihan, ihan yhtä hyvin sen työn kuin muutkin. Näin niinku yhtenä esimerkkinä. Tuleeko sinulle mieleen ihan jotain niin tapauksia vai onko siis, niinku, jos vähän vielä jatkaisi, tota, että... Um, no esimerkiksi tota, siis niitä ei vaan niinku, tai että jos on vammainen tai jonkinlaista ongelmaa toiminnan kanssa, niin niitä ei välttämättä palkata. Nähdään, että he eivät ole kykeneviä tekemään sitä työtä. Ja sitten sen perusteella voidaan ehkä sitten sanoa, että voidaan ottaa sut kyllä ilmaiseksi meille tekemään. Ja että kuka tahansa, joka yrittää päästä työmarkkinoille, on aina siinä haavoittuvassa asemassa verrattuna vaikka työnantajan, joka etsii sitä työntekijää. Että siellähän se näyttää tai on niinku huonommassa asemassa muiden edessä, jotka on jo vaikka työmarkkinoilla. Että tähän samaan ryhmään voisi ottaa vaikka nuoret tai ylipäänsä niinku työharjoittelua. Jotkut opiskelijat, jotka hakee harjoitteluun, niin heille ei niinku makseta mistään näistä palkkaa. Mitkä voisi olla keinoja sitten niinku puuttua tällaiseen, tai niinku ratkaisukeinoja, jos miettii? Maksamalla palkkaa. Mutta siis, että tule, tuleeko tämä... Niin tarvitaanko me tähän jotakin lainsäädännöllistä ohjausta vai onko tämä enemmän kulttuurinen muutos vai niin kuin, mitä tavalla kautta se lähtisi muuttumaan? Varmasti lainsäädännöllä voidaan edistää asiaa ja kyllä tässä niin kuin pitäisi olla työnantajienkin vastuu, missä he itse sitten määrittelee sen, että, että tai niin kuin maksaa työntekijöilleen palkkaa. Mutta olisiko esimerkiksi jotain kovempia rangaistuksia työnantajille, jos tämmöisiä tulee ilmi, tai niin kuin, että mikä tavallaan se kannustinmekanismi siinä olisi, Et koska jotta nykytilanne muuttuu, niin varmaan jos pitää sitten tehdä jotain selviä, niin kuin joko keppiä tai porkkanaa, niin mitä ne voisi sitten olla. Tota, mä, en, mä, en, sitä lainsäädäntöä niin tarkasti tiedä, että mä osaisin niin kuin antaa sitä esimerkkiä siitä, mutta kyllähän meillä esimerkiksi on paljon näitä tämmöisiä niin kuin työkokeilumahdollisuuksia, että äh, vaikka niinku, t palvelut sitten maksaa sitä, että jos vaikka niinku, se äh, työnantajakaan ei niinku, pysty maksamaan vaikka jostain syystä palkkaa, että siihen on monia keinoja mun mielestä, miten siihen tarttuu ja toki niinku, äh, mielellään se olisi jotain, niin mieluummin se porkkana kuin keppi. Tuossahan se, se on myös tämmöisissä kysymyksissä, että tietenkin mikä voi niin kuin edesauttaa sitä, että noita ongelmia ei huomata, koska sitten se tavallaan ilmoittamiskynnystä, että jos sä tuot asioita esiin, niin siinä tavallaan vähän niin kuin se riski, että sun oma maine menee tietysti mielessä, että vaikka joku työhakusyrjintä tai muu, niin se on vähän niin kuin, se vielä vaikeuttaa sitä, että jos, jos sä itse oot se, joka niin kuin älähtää siitä, niin siinä helposti saattaa saada itselleen myös niin kuin työnantajan silmissä huonon maineen, niin sitten se voi nostaa sitä kynnystä myös, että me ei ehkä välttämättä huomata edes kaikkia tuommoisia, mitä, mitä, sitten niinku onkaan olemassa. Mit, mit, mitä sä, Mikael, näkisit, mitkä on semmoisia ehkä akutempia niinku haavoittuvia kohti, mitä meillä olisi nyt? No en ole sillä, jos mietitään näitä vähemmistöjä tai niinku eri ihmisryhmiä, niin niin tarkka osa sanoa, että kuka nyt olisi kaikista haavoittuvaisin tai tälleen, mutta – esimerkiksi tulee mieleen niin kuin maahanmuuttajat, vaikka jos hakee töitä, niin usein niiden hakemus saadaan niin hyllyttää ihan vain nimen perusteella. Että tuossa voisi esimerkiksi niin kuin anonyymi rekrytointi olla ratkaisuna tuohon ongelmaan. Mutta no kuten sanoin, niin en, ole, en, ole, niin tarkkaan niin osa sanoa, niin kuin, että sille ylipäänsä tuossa on niin vammaiset maahanmuuttajat erilaisia ihmisryhmiä Mutta varmasti anonyymi rekrytointi toimii niin kuin moneen, monessa suhteessa ratkaisuna moni ongelmia. Toki on mielenkiintoinen tuo anonyymi, kun siitä aina välillä puhutaan ja sitten, että sitä niin kuin edistetään, mutta sitten toisaalta lisääntyy myös kaikki niin videohakemukset mm. ja toiset. Tuntuu, että siinkin mennään vähän niin kuin kahta suuntaan samaan aikaan. Mm. Et tavallaan että pitää laittaa sitä koko persoonaa siihen peliin, siihen työhakuun samaan aikaan, kun sitten taas niin kuin puhutaan, että anonyymi, anonyymi niin kuin rekrytointi. Mm. Niin ja kyllähän meidän niin kuin on myös seurattava, että mihin niin kuin, tuloksiin milläkin päästään. Et jatkuva niin kuin, tutkimuksen tekeminen siitä, että mitä palkkasyrjintää tai, tai työpaikanhakusyrjintää, mitä on olemassa, että niitä muuten oikea tunnistakaan. Onko meidän muuten sun mielestä tarpeeksi hyvää seurantaa tai niinku, onko se itse esimerkiksi niinku, saanut tarpeeksi niinku, sun tietoa näistä niinku, vaikka niinku poliittisen toiminnan käyttöön, että, on että onko meillä tarpeeksi niinku, seurantatutkimuksia ja muita? No semmoinen niin sosiaalisten vaikutusten arviointi ää, jää aika kevyeksi monissa ää, millo, missäkin aiheessa. Puhutaan vaikka palkoista tai niin kuin, ihmisryhmien syrjinnästä tai vastaavasta, että, että kyllä siinä niin kuin, olisi parantamisen varaa, mutta esim. tämä niin kuin, ää, naisten ja miesten välinen palkkausasia, niin sitähän on kyllä seurattu tosi paljon, ja siitä löytyy kyllä paljon tutkimusta ja dataa. Että esimerkiksi tämä niin kuin alustatalousasia, niin se on niin uutta, niin siitä niin kuin toivottavasti pidetään kiinni, että sitä tutkimusta tullaan tekemään paljon. Jep. No joo, voitaisiin pikkuhiljaa, mulla ei taas nyt enää ehkä akutempia kysymyksiä ole, mutta mitkä on, niin kuin, voitaisiin tähän vähän loppupuolelle, niin saatte molemmat heittää nyt semmoiset vaikka 1-3, mitä teillä tulee nyt niin kuin semmoista näihin, näihin, samoihin kysymyksiin liittyen niin kuin se ra ratkaisukeinoa tai semmoista, mitä te lähtee sitten niin ehkä sit konkreettisesti tekemään liittyen just näihin, mistä äsken puhuttiin, niin voitte vaikka vetää vuorotelle, jos ei saman tien tuosta kolmeen mieleen, mutta. Niin, no tässä mun aika yksi iso ongelma jää vielä niinku kokonaan käsittelemät liittyen, no, jossa saa, kerto. jos saa palata vähän tai silleen jos miettii tätä miesten ja naisten välistä palkkatasa arvoa tai palkkaeroja, niin isoin osa siitä käytännössä koostuu siitä, että miten miehet ja naiset hakeutuu eri aloille. Ja sitten kun miettii, että tämä on hyvin haastava, että käytännössä miten me saataisiin sitten miehiä ja naisia samoilla aloilla ja, sitten myös se, että onko se kuinka tavoiteltava ja tehokasta ylipäätänsä se koko prosessi sitten. Koska meillä on muun muassa tilastoja siitä, jos me katsotaan niin kuin tekniikan alan opiskelijoita, niin tasa-arvoisissa pohjoismaissa se on kaikista pieni. Ja sitten kun mennään maihin, missä naisten asema on aika heikko, Turkki, Algeria ja tällaista, niin siellä se on taas melkein 40 prosenttia. Että sitten sit tavallaan tota, niin kun miettii, että mitkä siihen vaikuttaa ja mitkä selittää, niin ollaan vähän tultu siihen tulokseen, että yhdessä olisiko se ollut, minkäköhän yliopistossa olisi ollut, olisiko se ollut Missouri-yliopiston tutkijoiden mukaan tota, Just tämä niinku sosiaaliturva, sitten, kun se on takaa hyvän turvaverkon, niin voidaan sitten niinku mennä vähän omien kiinnostuksen, kiinnostuksen niinku kohteiden mukaisesti valita sitä omaa alaa sitten. Ja se sitten niinku Pohjoismaissa vähän niinku radikalisoinut että naiset ja miehet niinku entisestään enemmän eri aloille. Ja Suomessakin joillakin aloilla, esimerkiksi niinku koodareilla, niin siis tämä on viimeisen 30 vuoden aikana niinku miheet on noussut, niinku olisiko ollut jostakin. 60-70 prosentista niin kuin lähes sinne 90. Että siinä on niin kuin tämmöistä kehitystä niin kuin tapahtunut. Mutta sitten se tavallaan, että no miten tähän puututaan, niin on esimerkiksi sanottu, että no naisia kannattaisi kannustaa semmoisille aloille, mitkä niin kuin, No siinä, no joo, se tutkimus on aika pitkä, jos mä tässä sitä alkaisin avaan, niin se on aika pitkä, mutta tota, no semmoisille aloille just, mitkä niin kuin, on niin kuin hyvä palkkasia, mutta sit, mitkä myös tavallaan niinku naisten kiinnostuksen kohteisiin sopivia. Esimerkiksi niinku lääkäri oli niinku hyvä esimerkki siitä, että miten niinku tätä palkkatasarvoa saataisiin korjattua niinku kustannustehokkaasti. Ja toisin sanoen niinku kannus, enemmän jotenkin kannustusta sellaiseen valintaan, mikä sit tuo sekä sen hyvän palkan että Kiinnostaa. Ky kyllä, jos tavallaan, no se verran, jos tavallaan tämmöiset STEM-alat, eli missä on kaikkea tiedettä, matematiikkaa, näitä, kautta sitten semmoiset hyvin asiakeskeiset alat, niin oli enemmän niinku miesten valintakohteena. Ja sitten taas naisilla semmoiset enemmän ihmiskeskeiset. Että tavallaan, että et sitten semmoiset, mitkä on niinku vähän enemmän neutraaleja tai ihmiskeskeisiä, niin semmoisille aloille kannattaa yrittää jo vaiheessa, jo, niinku kannustaa naisia, missä olisi niin kuin hyvä palkka myös. Ja tälleen se palkkatasa-arvo, niin sitä saataisiin kavennettu tai kurottu umpeen niin kuin naisten näkökulmasta. Toki me eletään vahvasti semmoisessa kulttuurissa, jossa edelleen näkemys on se, että naiset on se hoivasta huolehtia. Naiset pitää kodista mm. huolta. Sun muuta, että vaikka niin kuin näistäkin perinteistä ja ajatusmalleista ollaan päästy eroon jollain tasolla – niin kyllä se silti niinku samalla ajaa äh, niinku suoraan melkein näitä niinku ihmisiä sitten jollekin tietylle alalle. Mm. Ja mä voin niinku itse just tällaisena teknisen alan äh, asiantuntijatöissä, on just kouluttautunut tekniselle alalle ja valitsin, tykkäsin matikasta ja valitsin teknistä koulussa, niin ei se ollut semmoista, että jos mä olisin mennyt siinä niinku massan mukana, niin mä olisin mm. mennyt niihin näissä. Tai niin kuin missä, minne ne tytöt menee niihin samoihin juttuihin, mutta koska mä pidin pintani ja multa kysytty, että onko mä poika, koska mä olin teknisessä, niin että, että se ei ole mikään semmoinen, että voi vaan helposti valita, vaan mä oon niin kuin käynyt sisäisesti sellaisia taisteluja aina, mitä varmasti moni muukin niin kuin nainen miesvaltaisella alalla käy, mm -hmm. että, että, tota, että ehkä mun ei kuulkaa olla täällä tai että miksi niinku tämä on niin kuin hyvin tämmöistä niin kuin miehille suuntautuvaa tämä toiminta. että et se ei niin kuin on mahdotonta olla vaan niin kuin pelkästään oman kiinnostuksen perusteella. Et siinä on aina se kulttuuri ympärillä. On, on. on, on. Siis sen, sen, puolen tavallaan siihenkin on niin kuin sen eteen tehtävä töitä. Mutta sitten kun nostit tuon tavallaan kulttuurin, niin se näkyy oikeastaan kaikilla historian eri kausilla, tai kaikilla kaikilla, mutta meillä on mittausta. Ja sitten tota, myöskin eri maista voidaan havaita se, että naisia hakeutuu aina enemmän tämmöisille ihmiskeskeisille aloille, miehiä enemmän niin kuin asiakeskeisille aloille. Että niin kun, siinä on tavallaan mun mielestä jotenkin jännä ajatella, että se on vaan kulttuuri, jonka yli meidän pitäisi niin kuin päästä. Että niin en mä ku... sanonut, että vaan kulttuuri. Ei, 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 ei. mä Vain jaan etsijä. ihan samalla tavalla, että tässä on myös se kasvatus, näen sen mm -hmm. myöskin. Mutta, mutta mä jotenkin, jos miettii yleisesti niin kuin nisäkkäitä, niin Lähes kaikilla isäkkäillä niin nainen on se, niin kuin, joka periaatteessa on hoivannut poikasia. Et mä väitän, että ihmiselläkin siinä on niin kuin, jotain, mikä vaikuttaa siinä myös tähän puoleen. Mutta siinäkin tutkimuksessa, mi mihin viittasin, se Missouri-yliopiston tota, tutkijoiden niin tavallaan, että et kyllä me voidaan, niin kuin, jos me varhaisessa vaiheessa niin kasvatetaan naisia kiinnostumaan semmoisia taloista, mihin ne on niin kuin, enemmän niin kuin niitä potentiaalista kiinnostusta. Ja sitten jos niistä maksetaan enemmän, niin se on ihan toimiva ratkaisu voi olla tähän. Mm. Joo, ja no ylipäänsä niin kuin, äh, olisi tosi tärkeää, että me keskitytään sukupuolisensitiiviseen kasvattamiseen, ihan niin kuin varhaiskasvatuksesta lähtien. Ja, ja se, että meillä olisi sitä laadukasta varhaiskasvatusta, niin varmasti siinä niin auttaisi se, että, että niille annetaan myös äh, sellaista palkkaa, mitä muistakin aloista saa. Mulla toho, jos nyt vielä pitäydytään tässä binaarisessa mies-naispalkkatasaan arvon niin kysymyksessä, niin yksi, yksi ajatus on se, että mitäpä jos se on jo itse asiassa lähtenyt hyvin vahvasti tasottumaan. ja siis ajatus siitä, että ne ketkä nyt on niin kuin työelämässä niin 30-65-vuotiaat sanotaan, jotka niin kuin, jos ei ole enää hirveästi opiskelijoita, vaan niin kuin pää, pääasiassa ollaan joko työttömiä tai työelämässä, niin silloin kun nämä on opiskellut, niin se tavallaan ihmisiäkava, mikä oli korkeakouluissa, oli itse asiassa tosi erilainen, mikä nyt teet. Nykyään meillä on käynyt se, että naisia on tosi paljon enemmän tullut korkeakouluihin suhteessa miehiin. Mm. Jos menee vaikka 30 tai 40 vuotta taaksepäin, niin silloin se tasapaino oli hyvin niinku erilainen. Nyt otan vaan niitä vaan siis miettinyt, ei ole mitään niinku vastauksia suuntaan eikä toiseen. Mutta et voiko olla, että se itse asiassa nyt on lähtenyt jo hyvin vahvasti niinku tasattu tuota kautta. Sitten jos me mennään 10-20 vuotta eteenpäin, niin itse asiassa tämä. Niinku miehen ja naisen euro on ehkä hyvin erinäköinen kuin tänä päivänä en niin tiedä, mutta on mm. yksi ajatus, mitä tulee teille tuosta mitään mielellä? Niin, siihen voi vaikuttaa niin monet asiat. Et jos me niinku jäädään edelleen siihen ajatukseen, että, että äiti on vaikka kotona hoitamassa lapsia, niin sittenhän siinä jää kuitenkin työvuosia sitten pois ja, ja just ajatellaan, että no silloin ne niin miehet on siellä niiden työuralla ja niitä ei tarvitse hakea niitä lapsia töistä, että ne voi tehdä niitä kymmenetuntisia päiviä ja ottaa isompaa vastuuta työpaikalla ja kerryttää eläkettä, niin sittenhän äh, sitä sillä ei kauheasti ole väliä, että onko se nainen korkeammin koulutettu vai ei. Toki tällä hetkellä ähm, se niin ansiosidonnaisuuteen verrattava, tota, äh, kun ollaan kotona hoitamassa lapsia niin siihenhän yleensä niin kuin laitetaan sitten se, jolla on matalampi palkka, koska sitten se, jos nyt eletään tämmöisessä perinteisessä perhemallissa, missä on kaksi vanhempaa, niin sitten siellä on niin kuin toinen, joka tienaa hyvin, niin sen kannattaa olla siellä töissä. Meillä on niin, kuin niin paljon näitä niin kuin asioita, jotka vaikuttaa tuohon, niin ei voi tietää, että mihin suuntaan me ollaan menossa ja, ja kyllä niillä poliittisilla päätöksillä on ihan älyttömästi väliä. Joo. Joo, siis tota, kyllä mä näen sen tavallaan, että kun miettii opiskelijoita ja oikeusopiskelijoita. tavallaan no taitaa olla vähän 50-50, mutta oikeista taitaa olla jo enemmän naisia. Että se voi olla tulevaisuudessa, että tavallaan hyvä on enemmän naisia, enemmän naisia kuin miehiä. Mutta toi on ihan hyvä, minkä sä nostit toi pointti niinku hoitovapaat, että se kyllä etenkin tällä hetkellä siis selkeästi luo naisten työuraan semmoisen, että se palkkataso jää niinku oikeastaan koko lopputyöuraksi niin kuin tasoilla, mitä vaikka naiset, jotka, tai naiset, tai miehet, jotka niin kuin ei jää hoitovapaille. Et se on yksi merkittävä, mutta sitten se on aika hankala siinä mielessä, että Suomessakin on yritetty tehdä sen asian eteen, niin kuin, jotta, jotta, se niin tasaantuisi. Me ollaan niin kuin, vähän saatu naisten niin kuin, hoitovapaita niin kääntyä laskuun, mutta se miesten niin kuin, ei tunnu millään lähtevän nousuun. Että mä en tiedä, että ei, mä en tavallaan usko siihen, että me voidaan pakottaa miehiä myöskään jäämään kotiin – ja mun se ei ole niin kuin valtion tehtävä kertoa, että miesten pitää jäädä kotiin, ettei saa olla töissä. Mutta toi, toi on sinänsä hankala ongelma, miten me saataisiin miehiä, mutta voi olla, että siihen ei löydy välttämättä niin suoraa ratkaisua, jos se on niin, kuin niin vahvasti niin kuin asenteissa tai silleen olemassa. Sillä kulttuurilla on suuri merkitys siinä tosiaan. Niin, ja... kulttuurilla, niin, mutta... Ja ylipäänsä, että jos me niin kuin, äh, kun me... Aina tai usein puhutaan tämmöisestä perinteisestä perhemallista, missä on just se yksi äiti ja yksi isä ja sitten ne molemmat on ehkä palkkatöissä tai jotain vastaavaa. Niin se, että meidän järjestelmä tuki sitä, että siellä pienellä lapsella ja sen vanhemmalla on turvattu olo, se pitäisi olla varmistettu ilman sitä sellaista perinteistä mallia myös. Mm. Se on ihan totta. Se on ihan totta tavallaan, että mäkin näkisin sen perusteltuna, kun nykyään tavallaan no, perheet ei pysy koossa, että on oikeasti, niin kuin voisi ajatella kaksi vanhempaa, jotka voi niin kuin, huolehtia itsenäisesti siitä lapsesta. Niin mä näkisin, että se on varsin perusteltua, että meillä olisi ideaali tilanne, että molemmat ne huoltajat voisivat saada niin kuin yhtä paljon palkkaa tässä meidän niin kuin, kulttuurissa. No on ja varsinkin yksi huoltajuus esimerkiksi sellainen, mikä on jo tosi merkittävä osa nykyään perheistä. Mm, kyllä, kyllä. Mm. Se on ihan totta. Hmm. Mutta jos tähän nyt mennään, vähän palataan siihen, mitä mä tässä jo heitin 15 minuuttia sitten, että jos on jotakin semmoisia nyt tähän loppupuolelle semmoisia vähän niin kuin ratkaisu, tai poliittisi, poliittisia keinoja, mit, mitä nyt niin kuin sitten ehkä tekemään tämän korjaamiseksi. Niin. Hmm. Joo. Äh, no tosiaan ne on niin isoja yhteiskunnallisia asioita, niin se, että meillä olisi se perustulo siellä pohjalla, niin... Sen päälle olisi paljon helpompi lähteä rakentamaan turvallisia ja semmosia tuottavia töitä. Ja tota, sen lisäksi myös sit semmonen konkreettinen asia, mikä olisi mun mielestä tärkein, on palkka-avoimuus. Se, että, että me ei edes niin tiedetä työkavereiden kesken, että, että mitä palkkaa toinen saa. Ja se niin palkasta puhuminen on tosi vaikea asia. Niin se, että että me pystyttäisiin olemaan avoimempi niiden palkkojen kanssa, niin me pystyttäisiin korjaamaan paljonkin semmoisia tota, ongelmia. Esimerkiksi ähm, se, miksi vaikka joudutaan palkkakuoppaan, johtuu tosi usein siitä, että toiset pyytää tai niinku suostuu lähteä alemmasta palkasta. Ja sitten, sitten kun sitten sitä palkkaa nostetaan vaikka, jos on tämmöisessä perinteisessä työntekijäasemassa, sitä palkkaa nostetaan vuosittain, niin sitä on vaikea lähteä niin kuin saamaan yhtäkkiä korkeampia korotuksia siellä. Että tässäkin on tämmöinen valitettava perinne, että naiset on niin kuin tottunut pyytää ehkä alempaa tai on valmiita suostumaan alempaan. Sitten miehet on jostain syystä näitä niin kuin rohkeampia, jotka pyytää sitten niitä korkeampia. Niin tämä niin palkka-avoimuus varmasti ratkaisisi näitä ongelmia. Mm. Joo, tuo on ihan hyvä, minkä sä nostit, että tavallaan. Sitä on tutkittu, jos miehet ovat tavallaan rohkeampia pyytämään palkkaa. He ovat myös keskimäärin parempia neuvottelemaan siitä palkasta. Ja sitten päinvastoin, jos naiset yrittävät neuvotella palkasta, niin siinä saattaa olla semmoisia ennakkoasenteita enemmän. Nämä on tietysti sellaisia, mihin voidaan puuttua palkkaavoimuudella ja palkkausjärjestelmällä. Mutta se on sitten eri asia, että minkä verran me halutaan että valtiovalta lähtee puuttumaan suoraan yritysten toimintaan, että vaadittaisiin tämmöisiä järjestelmiä niihin. Mutta joo, sitten jos miettii tuo hoitovapaa kysymys, niin yksi ratkaisu on siihen vaikka, että luovutetaan, tai nämä kiinnot, mitä tavallaan voi siirtää toiselle huoltajalle, että niistä tavallaan luovuttaisiin vaikka kokonaan, mutta sekin on sitten taas vähän semmoinen vapaus, että voiko valtio sanoa perheelle paremmin, että niin kun kumpi, kumpi niin kun hoitaa ja kumpi ei. Että mitä sitten tavoitellaan, tavoitellaanko mä niin kun, se niin tämä palkkatasa-arvo niin kaiken tuommoisien vapauksienkin ohi sitten tässä keskustelussa. Joo, no mitä te olette siitä mieltä, että jos vielä tämä niin kuin yleisesti tämä tes että missä on niin kuin työnantaja ja työntekijä osapuolet sopii näistä niin kuin yleissitovista työehtosopimuksista, niin onko se teidän mielestä tätä päivää? Ö, niin se on kyllä siis paljon hyvää. Se, että, että jos me lähdettäisiin täysin niin kuin paikallisesta sopimisesta ö, Työnantaja on yleensä paremmassa asemassa, se tietää paremmin sen niin kuin sen toimintakulttuurin ja minkälaisen sopimuksen kannattaa tehdä. Se, että meillä olisi täysin, niin kuin purettaisi kaikki tämmöiset testit ja siirryttäisiin tuota, näihin paikallisiin sopimiseen, niin se myös tarkoittaisi sitä, että työntekijöillä pitäisi olla vahvemmin vaikka joku luottamushenkilöjärjestelmä tai joku siinä taustalla, joka sitten voisi myös niin kuin puhua heidän oikeuksien puolesta. Et, et vaikka niin kuin, ää, mainitsin tuossa aikaisemmin, niin se, että jon, niin kuin alojen, ää, eri alojen välillä, kun on näitä ää, palkkatasa arvo niin siihen ei pystytä ää, löytämään tai sitä ei niin kuin pystytä ratkaisemaan sillä, että koska kaikilla on ne omat tessit, niin niissä on myös niin kuin omat ongelmansa ja ne on on selvästikin luotu ehkä aikaan, joka ei ole nykypäivää. Joo, mä oon samaa mieltä, että tota, jos miettii vaikka kilpailukykymittareita, niin Suomi on monessa, niin jos miettii infrastruktuurikoulutusta tämmöisiä, niin aika kärjessä, mutta sitten kun mennään näihin työmarkkinajärjestöihin, niin Suomi tippuu yli parikymmentä niin sijaa kuin niin käytännössä niin tuolla tolla saralla me ollaan aika heikossa hapessa kilpailukyvyssä. Että kyllä, kyllä suunnan pitäisi olla se, että mennään kohti paikallista sopimista. Joo, koska sitä miettii just vaikka hoitajankin kohdalla, että on hoitajapula, mutta sitten palkka ei voi nostaa, niin tosin sanoen miettiä, että onko se sitten itse asiassa enemmän tavallaan markkinataloutta hoitajille, että mm. sitten se niin kun, kaiken järjen mukaan pitäisi nostaa sitä, jos se hoitajapula on niin todellinen ongelma, mutta totta kai nämä on tosi monimutkaisia kysymyksiä aina, että onko sitten saatavilla esimerkiksi työvoimaa ja jos se ei ole Suomessa, niin tuleeko ulkomailta, okei millä ehdolla tulee, mitä kaikkea mm. muuta siihen liittyy, että nämä on kyllä liittyy paljon tuota seikkoja. Mutta tuota voitaisiin, mulla ei ainakaan, onko teillä vielä mitäkään heittää tähän vai laitetaanko me jo tämä iltapäiväpaketti? No mä haluan vielä sanoa, että, tota, että meidän ei kannata tehdä niitä 80 tai 10 tuntisia työpäiviä silloin, jos me ollaan tämmöisiä tietotyöntekijöitä, mitä monet meistä ehkä tässä pöydän äärellä vaikka on, että tota, kyllä niin kuin kuuden tunnin työpäivät, niin on niin kuin se tulevaisuus. Enemmän vapaa-aikaa. Kyllä. Niin, saa nähdä. Tota, en tiedä, onko kuuden tunnin työpäivät vielä ihan niin lähitulevaisuutta kuin voisi kuvitella, mutta, tota, mut se on ehkä eri keskustelu. Mutta ehkä jos tuohon palkkatasa palaa vielä, niin tota, öö, mä näkisin, että se on se, on sen verran moniolotteinen ongelma, että sitä on niin oikeastaan hankala kokonaisuudessaan ratkaista sillä tavalla, että jos me halutaan katsoa miehiä ja naisia, että se olisi niin kuin, että he tienais koko yhteiskunnassa, koko työmarkkinoilla täysin yhtä paljon. Koska siinä on, siinä on niin moni syitä, tavalla, että tavallaan enemmän töitä ja niin poispäin, niin kun, ja valitsee eri aloja niin, ja niin edelleen. Että se, niin kun, se, mun mielestä on hyvinkin niin kun, tärkeä tavoite, että samalla alalla, samalla niin kun, työpaikalla, silleen, samoista työtehtävistä se olisi niin kun, täysin niin kun, yhtä paljon. Se on hyvin lähellä sitä tällä hetkellä, mutta se mun mielestä on niin kun, semmoinen, mikä kuuluisi olla yhtä paljon – mutta tämä on niin iso ongelma, että sitä on todella hankala niin kuin mun mielestä koskaan välttämättä saada ratkaistua kokonaan sillä tavalla, että valtaisi puuttuu yksilön niin kuin, vapauksiin. Yes, mutta hei kiitos Emilia ja kiitos Mikael. Kiitos. kiitos. Ja kiitos katselijoille ja kuuntelijoille ja pankaa kommentteja tulee, että mitä ajatuksia heräsi. Me nähdään sitten seuraavassa jaksossa. moi! Moi!